Mutta Kivinäkyn radalla hänen jälkeen tulee Risto Spiis, Pihlaaja Salo, Juho Puputti, Miikka Leino ja Frank Kamenetski Dimitri. Sekuntien 40 sadasta osaa. Valitettavasti Risto kaatuu, mutta jatkaa silti. Puputti radalla. Miikka Leino radalla, hänen jälkeen tulee Frank Kamenetski Dimitri ja Risto Kallinen, Jarkko Kohtala, Tomi Laaksonen. Sitten 6 minuuttia, 15 sadasta sahti menee johtoon. Portti poikki ja nyt tarttuu. Ja Kohtalon radalla. Tomi Laaksonen radalla. Hänen jälkeen Jalmari Vaihto, Mika Kahola ja Kimmo Herranen. Tomi Laaksonen maaliin ajalla 30 sekuntia ja 6 sadasosaa. Ja Vaihto ja Jalmari Vaihto radalla. Jalmari Vaihto maaliin ajalla tasan 30 sekuntia. Kymmentä 8 sekuntia, 90 hänen jälkeen Kimmo Herranen, joka lopettaa tämän sarjan.
Kimmo Herranen maali näillä 29 sekuntia ja 51 sadasosaa. Nyt alkaa sarja, miehet 30-39. Ensimmäinen laskija Harri Koho, hänen jälkeen Timo Risku, sitten Mikko Risku, Henrik Anger, Olli Aro, Leevi Salmi ja Simo Välikamppi. Se kohon maalin ajalla 39 sekuntia ja 40 soitusosaa. Timo Risku maaliin ajalla 32 sekuntia ja 48 sadasosaa. Mikko Risku rumella. Ja menee johtoon. Henrik Anger rajalla. Henrik Anger maaliin ajalla 27 sekuntia. 51 sadasosaa ja menee johtoon. Olli Arvonella, minä sen Leevi Salmi ja Simo Välikalmi. Olen ollut 27 sekuntia ja 66 sadasosaa ja menee johtoon. Leevi Salmi, Rebolla. Sen jälkeen Simo Välikonnas, joka lopettaa sarjan 30-30-30-30-30. Leevi Salmi maaliin ajalla 35 sekuntia ja 69 sadasosaa. Simo Välikammus radalla, tämän sarjan viimeinen laskija. Seuraava sarja, miehet 16-39. Ensimmäinen laskija Kalle Selvinen, sitten Robert Haaponen, Aksel Mesterton, Chris Karmuu ja Okko Nieminen. Välikangas maalin ajalla 43 sekuntia ja 97 sadasosaa. Kalle Selvinen radalla. Robert Haaposen tämä lasku tilataan. Thank you.
Boston maalin ajalla 32 sekuntia, 96 sadasosaa ja Chris Carlemin radalla. Rondella Rotter Ledingen. Ukko Nieminen radalla. Niemeen maalin ajalla 25 sekuntia ja 27 sadasosaa. Ja tämä oli päivän viimeinen lasku.